mä oon valmis. No, otetaan vaikka 5, 4, 3, 2, 1, lähtee. Yes, let's go. Kuinkahan hassua tästä nyt tulee. Hassuskaaru. Okei, oma timeri ainakin lähti pyöriin. No hyvä. Joo, mä voin käyttää sitä timeria. Kohan mä voitan sitä. Oh yeah. Joo, about samois. Niin kuin sun, mä aloitin vähän myöhemmin, niin striimin mukaan me ollaan aika samassa kohti. Joo. Hassua, kun on erilainen moottori näin. Oho, jäi vumpatkin ottamatta. Eikee perse. Uskomatonta ajamista. Joo, moro, Brans. Lunin mittaan paranee. Kyllä paranee. Aa. Ajolinja toi just tingolle. Oho. Tyrmäsin mä. Aa, moro vitsi. Mäkin tyrmäsin seinään. Terveiset. Kaks kasi viiskymmen. Kaks seitsemän kasi ysillä. Taas seinä. Yks kaks vitonen. 129. Oho. Törmäsin joka kierroksella seinä. Niin, pausee tota nois. Joo, ja sitten kolmio aku. Okay. Joo. Hyvä aina käydä läpi oikein ajatuksella. Nää unohtaa helposti, kun ei näille paljon. Jep. Aika hyvin tulee jo 101 esim. Oikeet napit muistista. Joo, varmaan jos semmoisen kerrankin vetäis, niin sitten se taas aika pitkä. Huhhuh. Luulen, että tässä tulee paras lopputulos, kun vaan yrittää minimoida törmäilyt. Oi. Isaita sanoja ahvenalta. Kaks vitonen, mitä vittu? Läpykkönen. Oho. Sä jyräät tässä, mä sain 28. Mä sain turvoitemmin, niin mä vedin sen siihen Stropfrog kohdalla. Joo. Mä sain siitä ihan juttuun äsken. Vittu taas. Äsken, mä langasin. Taas on sun seinä. Toinen kaks vitaa. Peruviaani. 27. Paranee. Oho. 1.16. Hitto, mä hävin tässä aikaa. Ei perkele. Toi loppu meni aika. Aika sillain. Ah. Tää on kyllä kontenttiruni. Congratulations. You win a trophy. Hei, sä voitat entisen VR tässä.
En sano entisen, koska siinä vaiheessa kun mä oon maalis, niin se on jo entinen. Ei vaikkakaan tässä voi vielä tapahtua vaikka mitään. Joo, tää vaikuttaa vähän huonolta, kun tullaan. Nää ajolinjat on näin. Kökkö. Taidaan siis tosiaan, mä sanoin siitä tuolla chatissakin, niin mä jätän sen lopuksi nyt sinne kuitenkin väliin sen S. Minkä? Jätän sen CTR-SM väliin. Aijaa. Mä juttelin sitä Javen kanssa, kun se sanoi, että ne finaali pidetään suorana siihen Pasilassa. Että kyllä sitä periaatteessa jotain voisi järkätä, mutta olisi se vähän surullista, että siellä jos niinku kahden hengen välillä finaalit ja toinen ei ole paikalla. Niin, en tiedä. Vähän harmi kyllä. Joo, mä mutta sitten, mä niinku siinä sitten rupesin miettimään, että mikä on se pointti siinä 2-0-3. Sitten mä vaan ajattelin. Ei väkisi. Mä sitten siinä ajattelin. Saispa about sama väkeä pelaamaan, koska tuntuu, että siellä on sitten minä, Vytsi ja Latsu. Sybangi on nyt ruvennut postailemaan. Ne on. Ainakin. Ai se postas pitää katsoa. Congratulations. Ihan semmoja. Kyllä se ei ne niinku ihan tää vahinkoaikoja oo, että se you can get a hang time. Oksaidi voitettu. Jep. Ainakin yhdellä sekunnilla. Sais Kaimi ja Ultiksen pelaamaan taas, tämä olisi vähän silleen isommallekin yleisölle. Kato, kiinnostaa välttämättä osallistuu jäädäkseen viidenneksi tai tällaista. Sehän on siinä. Kuinka paljon väkeä niissä SMB3 kisoissa sitten on yleensä? Mä en tiedä yhtään. Kolme viis, jumalauta. Melkein jäin tynnyrinä. Tynnyri. En osaa yhtään mennä tohon seinälle, polari. Tää on taas mulle niin paha helpompaa kuin joku dingo. Ei tullu oikein läpi kakkosella. Luka äskeellä, mutta olkoon. Okei, okay, nice. No ei niinku mitään. Kyllä mä niinku totun tähän, mutta ymmyröityin. Mä hädin tuskin niinku pääsen hyppään tohon oivoreiden.
se on niinku ihan pikseleistä kiinni koko ajan. Joo, muuten semmonen kolarilla ja niinku turningilla on se ihan turha lähtee tästä Luffin shotkutti ilman sakret ja se edes, se on niinku oikeesti mahdoton. Joo. En ihan heti painannut starttia. Huh, paljon sä oot nyt vielä. Mä oon hävinnyt varmaan joku 3 sekuntia joka korsissa. No mulla on nyt loadaan ruun. Okei, okay, mä oon ruun speakissä nyt. Joo. Kai mä oon se 6 sekkaa perässä. 7, 8. Entä vähän sit kuitenkin? Mun severi oli ihan ok. Mä pääsin joka kerta sorkattiin, enkä jäänyt tyyryä. No oli joku 1.48. Mä en muista ulkoa, mutta oli 3.6 kierroksia kai pari. Oi kumpat ruussa. Se on aina hyvä. Mä vedin siinä Skipless PP:ssä 1.11.0 jotain. Sanoisin, että ihan ok siinä. Ei normaalisti semmoista tapahdu muuta. Toki 10 vumballa. 2 kierroksella snaippasin vaatikon. Osaa ajaa tupesia vaan tällä, mä menen seiniä päin. 1.20. Joo, se... Joku 11.57, oisko ollut toi hubi? Joo, mä huomasin, että mulla on siitä mun alkukokemuksista aika paljon apua tässä. Kyllä. Varmaan taas kohta ihan UFO lähtee tini rattiin. Tai no en tiiä. Yhden runin jos ajaa toisella hahmolla, niin ei se oikein, ei se haittaa. Pimperi ladat. Tällä latauksessa. Ei ihan ladattu vielä. Ja pyramidissa on ekat skipit, mitä ei käytetä. Katsotaan miten farsi tää. Uutista. Jep. Ei mihinkään. Yks kautta kaksi ainakin. 0 kautta. Mutta 39 täällä pyykkönen näin. En saanut ekaa sortkuntia sitten. Mä menetin reservet. Mullakin 3.8. Mä en pääse tähän ruohikkoon. Okei, 2 kautta. Jei. Sain pommin. Ui helvetti. Tää kääntyy ilmassa ihan liikaa. Tää kääntyy ilmassa ihan naurettavan paljon. Älä
kolmonen vaan on 2-8. Oli nyt 3-1. 29.09. Aika hyvä toi lähtö. Mitä toi on? Mitä tossa tapahtuu? Uutista. 1-4-2. Joo. Oli 3-9-3-2 ja sitten 2-9. Congratulations. You win. Koko parkissa mä varmaan voitan sua aika hyvin. Pelasin sitä pentalla, niin... Joo, ei mitään hajua. You can go faster. Hyvä short ykkönen. Reservit uutista. Varmaan tää tyrmäykselläkin saa paremmalla hyviä tuota. Yks 23 ja tää ei mennyt mitenkään hirveen hyvin mielestä. Joo, sulla on ihan väärä toi sortin tekniikka. Ei mitään käsitystä, joo. Joo. Mä luulen, että se menee tiinillekin vähän väärin. No, S27. Jotain. Joo, toi lap 3 vähän jees. Katsotaan sitten, saako pyramidin menee. Ai niin, mä mietin jo sitä sortkapia, mutta pitää vaan muistaa, ettei käytä sitä. To get a turbo boost. Mä vedän varmaan... Joku 1.32 loppuu ehkä. Ei paska taas. Tipuit.
kahdesti. Ja... Sitten ottaa huomioon, että tipuit toi lämpölopeampi ihan jees. Ykkäisi. Ei vittu, Tini! Tää ei tullis ihan kovin. Tässä ei tää tottunut vetää. Olipa hyvä ajatus Tinillä taas. Congratulations, you win a trophy. To get around a tight turn. To access this boss garage. Hirvittää jo toi oikoreitti. Kierros menossa. Läppä 32. Et se kohdalla, mutta se kohdalla läppäpäin. Voi SL32. Joo, sä voitat siinä kun lähdyn. Mutta... Mietiä reservit. Reservit joka rakas. Ja sit mä tipuin vielä. No. Ei edes voittaa oksiden. Saat tässä mua vähän kiinni. Mä ne tuset täysin. Mä oon jo perässä. Mä aloitin vasta papukatsken. Papu want in action to lay boom down big and prove Papu is world's best driver. Papu moves so fast, you munch tracks. Niin, jos tää pyramidi menis vähän mukavemmin. Ei nyt helvetti! Apu sai hitaan lähdön, se on hyvä. 40 sekunnin lähdön ykkönen. Ei vittu, papu kiilas mut nurkkaan. Ei paska, mä... Tää on ilmassa ihan liian liukas. Mä oon tehnyt jo kolmesti nyt on sama. Siis mun... Time Trialit pentalla kaatu kaikki niinku enimmäkseen tohon grass cuttiin. Tää on joku 30 sekuntia, mä jään edes sitten by the way. Joo.
Menisikö nyt? No. Kaksi neljä viisi. Papu not himself today. Oho. Maybe Papu not eating a big breakfast. Tommonen. You are fast for be so gamer moment, kun pitää laittaa verhoja kiinni, mä sitten ei häikäsi. Much bigger problem for you. Him not as big, but him pois valo. Valo pois elämästä. Tämä. Kauheuksien kauheus Isard Bluff Turningilla. Ai niin, ei saa tehdä aitaa. Täytyy muistaa. Joo, se pitää muistaa. Eikä. En päässyt. Siis oikeesti se riverkutti on vaikee. Se on kyllä. Ihan näin. Maski! Onko se Sacredilläkin vaikee? On. Saakeli. Sain maskin, kun mä jäin viimeiseksi. Aika free. Uutista. Ei kyllä varmaan oo. Siis sä, jos sä saat sen korkean hypyn, niin sitten ei ongelma ole. Joo. Jos sulle tulee se matala hyppy, mikä on niinku riippuu vaan frissi frameen. Kyllä. Joo, se on joskus tota dingollakin ongelma, että tulee matala hyppy ja sit se on ihan hilkulla. Tällä se ei vaan onnistu sitten varmaan. Ei oo keho tottunut papuruniin. Jännitti niin paljon, että vikaa kierrosta. Ok. Oli kyllä varmasti. Congratulations. You win a trophy. Ja niin, pitäisköhän mun laittaa edes chat-elementti striimiin takaisin. Kyllä jaksa säätää kesken ruunin. Vittu! Kiitos, Feiso. No, aika perus paskaa. Niklas on joku 30 sekkaa eillä ihan normipäivä. Ehkä 15 enää. Okei. Okay. Kun sitä läpykkösen nyt täällä. Mä mietin vähän, että mitäs mä nyt. Mä varmaan kierrän vaan. Aaaa, tuli kaivosvaunu just sopivasti. Ei, mitä? Mä en todellakaan ymmärrä, miten se nyt käyttäytyy ilmassa silleen, että pieni. Ei, mene. Hirveen pitkä. Kolmekymmentä, neljä, kaksi. Ei. Mun lap 2 noin 27.4. Ja toi lap 3 oli 20.
kova. Eikä, mutta läpi ykkönen oli 40 sekuntia. Voi perse, ei olisi pitänyt mennä tänne. Vois nyt. Saakeli ykkä farsi. Mulla aukes Steamin yhtäkkiä jostain syystä. Uutista. Tämä oli kyllä aika farsi. Mitä tapahtuu? Miks mä menen tonne? Vittu. Kolmas. Kolmas kierros oli 40. Congratulations. You win a trophy. Ei muuten kannata ottaa sitten ainakaan tässä sitä kumpaa sieltä kasifiguurin keskeltä, kun saa kohta vuopat tuolla. Joo. Siinä saa siinä kiertää järven, niin sielläkin on laatikko. Joo, siellä saa. Kierros valmis. Joo, 53. Me meinas refleksit viedä, meinkä sortuitte. Oho. Voi vittu. Ei tossa olis kannattanut niin hypätä. Tulee muuten yhden pausin tossa aiemmin. Nice. Mulla on ollut viime aikana tosi vaikea saada, niin niitä oli 101:ssäkin ainoastaan 4 kappaletta. Kierros oli sentään 52. Nice. Toki siinäkin meni reservit ihan lopussa. Congratulations. You win a trophy. Nyt onkin sitten jännä, millaista sekoilua tää Tini-areena on. No, tää pitäisi mennä hyvin. Sattuneesta syystä. Pelaa vaan se ihmistä. Mä menen näköjään Dingo tekillä. Mitä hajoa pitää mä teen?
ahus reservi. Sad case. Vittu hyppää. 107. Ei, älä mene sinne. Älä mitä helvettiä. Tää on ihan hirveä. Kyllä tässä. 1-0-6. Mä en tiedä, miten tää alku pitää tehdä. Aivan 1-0-1. 1-0-4-1-0-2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 -
Tuomme edellä. Ei, enää tuolla edellä. Pari aikaa Luffissa ja Papussa. Edellä mitä? Sitä on crash-aika. Niin. Reservi. Tää on kyllä tasan yksi kerta, kun mä vedän tän. Sitten mä jatkan dingolla. So, you've beaten all the other racers on these tracks. Well, now you see why I'm the most... En tiedä, tekisikö Tinille skiplessiä vai... Right oxide, ihan like perus. NMG. Into brick dust. Let's race. Oxideissa on ollut niin hyvä prosentti tällä hetkellä, että kannattaisi varmaan vetää lisää eni prosentti. Hyvinkä alka. Pitäis vaan kiertää koko saakelin tunneli. En osaa mennä oikeesti tuota tunnelia, niin mä vedin U-tunnilla sisään. Meni paljon paremmin heti. Joo, se on ihan sama. Sitten kuitenkin siellä menee reservi käytännössä jokin. Tää on kyllä ihan moro tsyrkki. Jep, mä kyllä lopetin duunit vähän aikaisemmin tänään. Eiks tää spiraali mene normaalisti ajamalla? Joo, mutta...
mietin, että pääseekö sitä ajamalla. Joo, pääsee sitä. Mut ei vaan jotain väärin. Tää on niin ufo kyllä. 40-20 kellossa. Vikahupi. You're not so slow. Tai no, mä oon vielä Commodore Speakissa. Aloitin just nyt hänkin lapset. Uff. Aika paljon oot edellä. We're going to lose our planet. And it will all be your fault. Uralla ja polarilla. Harmi, kun siitä läpsi grindistä on sen verran aikaa, ettei varmaan tatsi ole tuoreessa mielessä. Mitä se sieltä löytyy? Mikähän tässä olisi mahdollinen loppuaika? 2.15. Tai tota, koko runissa. Yks mulla on 2 base sulla tällä hetkellä. Aika varmaan. Ei muista mä jotain ees. Mitä silti mikään kovin loistava on. Kapsoli 43. Jessas, miten mulla oli reservei noin paljon? Sä pelannut pentaan. Kato, muista se, että sulla on enemmän aikaa driftaa, kun on hitaampi auto. Totta. Ai niin, ja mä en tehnyt näitä slopeja. Reservi 4-2. Oho. Okei, tässä ei ollut. Toinen vähän hurja. 2.14. Ei paha. Törmäsin heti alkuun. Menetin siellä hetken, mutta ei mitenkään varmaan hirveästi. Congratulations. You win a trophy. Ei vaan sappaus. Se on sitten aina positiivinen yllätys, jos oikeasti iske. Ei.
kulma. Toinen kulma, voi paska. Sori. Vähän kurkku vielä kuiva, vaikka tauti loppui jo pari viikkoa sitten. Hyvä väli. 42 läppöä. Niin sieltä edes yksi hyvä läppi. Oho. 46. Pelin hauskin rata tässä kategoriassa. Joo. Tää on paljon miellyttävämpi näin. Saakeli. Vetää saffit läpyks. Joo, mä vedän saffit. Nice. Historian ensimmäinen sahti. Ei, 4-5. 0 jotain. Ei mikään ihmeellinen, mutta sai ajettu USFL-maaniin. Ees jotain positiivista. Moro, Anssi. Congratulations. You win a trophy. Iltaa, iltaa. Jaha, kai tässä vois koittaa sitten vetää vähän reservei. Kunhan ei tipu radalta, niin olisi. Jees. Kuinka paljon sulla on Haasin kellossa tällä hetkellä? 11. Okei, saat noin 50 sekkaa mua el. Sain just jossa. Niin. Ei. Mä en osannut driftaa tota aidan jälkeistä osuutta. Ei, vittu, putosin. Voi paska. Oi, mä putosin vieläkin. Uusiksikin. Miten tästä mä en pääskään? Saffit ihan turhaan. Ui. Ei, mä tipuin. Oi vittu. Mä en osaa tätä osuutta. Harvitta. Mä putosin ihan turhaan, mä yritin. Missä kohtas tiput? Putosin ennen pikarampia. Joo. Mutta niin, okei. Okay. Mä epäröin niinku varmaan. Joo. Yhden freimin ja sitten mä tein tyhmän virheen. Pahus, kun puto, sen tuli 101. Joo, pyöri. Oli F1 ja 2. Mä yritän uudestaan sitä saffia tuota Pink Stripea vastaan, katsotaan sen käy. Helvetti, kun tää on liukas. Siis se tuntuu pomppiva ihan holdettomasti. Pitää driftailla sitten, siinä ei tolleen voi pelaa. Pitää driftailla. Joo.
Mä en vaan oo harjoitellut tota kohtaa niinku yhtään, niin mä en tiedä mitä tehdä siinä. Joo. Mutta hei, mä sain 5-5, eli sama läppi mitä Dingolla. Joo, vähän kovempaa pääsis vielä. Congratulations, you win a trophy. Tää on niinku turnin, kupi 4 on turnin runin kyllä parhaita. Ei! Oho, mitäs? Vähän hirvittää kyllä Oxide, että pääseekö ajoissa sen ohi. Voi vittu, kui paska. Oho. Vai noinkin voi käydä. Kui paskaa pudeltu tuolla avaruudessa. Joo, mä oon niinku niin tyytymätön tähän runiin, että mä vedän sen Hairpin tekin. Pinstripeen vastaan. Mitä suuremmalla todennäköisyydellä mä tuon feilaan sen. Ei, mä hajoin tosta päälle. Käynnistyy taas. Painoin tuota play-kanappia. Aa. Sen jälkeen ei tee edes postaa runia. Pitää ajaa uudestaan. Ei loppunut vielä. Ei ku oho. Ei vittu pimsta. Olis kyllä pikkusen ollut kova runi, jos olisi loppunut 5-4-30. I'm the speed champion here, and I'm gonna save the world. For a size of fee, of course. Ha ha ha.
Jouno, jos sä teet vielä uuden runin, niin mä voin tehdä Tinillä sitten seuraava. En mä tänään tee uutta runia. Joo. No, joku päivä. Mä varmaan... sunnuntaina striimaan ehkä seuraavan kerran. Ehkä lauantainakin. Yeah, right. Sähköposti. Nyt mä ymmärrän, miten tässä ennen hyppyriä voi tippua alas. Mä jotain seikkailin tuolla oikealla. Miksi mä tein noin? Miksi mä tein noin? Olisin voinut kerätä reservejä. Meni sakrimassa. Paska. Seiska. Tää on kovin ihmeellistä. Mutta tähän toi loppuaika sitten olisi 1-0-2 varmaan. So, you've beat me fair and square. I doubt you'll be as lucky with Oxide. Here's a key for your troubles. Oh, brother. Well, the little Derriburn has finally collected all the trophies to become world champion. What took you so long? Now we prove who the fastest driver really is. No niin, nyt Oxidein putoamaan. Intense gaming moment, katsotaan. Ammuiko sä sitä jossain rampilla vai? Ei vaan mä... Se katos mun silmi edes. Se pitää. Ei, älä tee noin. Voi vittu. Tää pihin mikrobus silmien eteen, sen takia kakkusin silmien. Se otti itekin silmien. Pakko tää pois, siellä on se feikki VR.
Joo. Sä pystyt oikeesti vetämään tällä kokemuksella aika hyvänkin runnin. Oi saakeli. Ehkä se sub one hour ei olekaan ihan niin. Ei se ihan free oo, mutta... Siis mä en tiedä. Onks mun rahkeet vetää sitä? Saattaa olla, että se menee vähän. Kuinka paljon sä oot tunnin benchmarkia perässä? Mä olin samassa kohtaa ja se on nyt tunti. Puolitoista ne ottiin tuntiin jäljissä. Joo. Mä menen kolmannelle kierrokselle ihan just. Joo, mä oon... Mietin aikaa, kun... painoin Steam-juttu. Joo. Mutta... GG. 1-0-3 vikaan kierroksen. Ai ai, Brans. Voitin vissin Bransin ajan. STS-ajan polari. BB, kiitos BB:stä. Joo. Mä jatkan varmaan vielä. Mun piti tänään hoitaa vielä yksi toinenkin juttu. Pitää katsoa, että pelaanko mä nyt heti lisää vai vasta myöhemmin. Vai onko? Okay. Paljon sä vietit aikaa Steamin sulkemisen? Ehkä joku 15 sekuntia. Joo. Yhteensä. Joo. Okei. Joo. Mä pistän kanssa oman sitten.